Heippa rallaa! Tässä tulee nyt vähän jatkoa siihen mun nokkosvideoon. Eli mitä sitten tehdään, kun nämä nokkoset on kuivaneet. Itse siis kuivatin näitä nokkosia pellillä. Tai sitten sä voit myös kuivattaa niitä tällä tavalla, että sä teet näistä tämmöisiä pieniä nippuja ja pistät esimerkiksi kattoon kuivumaan. Tämä on toinen tapa, millä itse myös kuivataan nokkosta. No, sitten ne kuivatut nokkoset tänne blenderiin ja niistä on helppo tehdä nokkosjauhetta. Ja tätä jauhetta on sitten helppo käyttää mihin ikinä haluatkin ruoanlaittoon tai esimerkiksi ihonhoitotuotteiden valmistamiseen. Eli ei muuta kuin nokkosta kuivaamaan, blendaamaan ja käyttämään. Pieni vinkki tähän loppuun, miten voit esimerkiksi kokeilla käyttää nokkosta. Keitä uusia perunoita, tee niistä muusi, lisää joukkoon kermaa, suolaa, nokkosjauhetta, voita ja ei muuta kuin herkuttelemaan.